Morjesta Oulun golfilaiset ja terveiset Sankivaarasta. Täällä on koko henkilökunta palannut töihin ja ollaan pikkuhiljaa alettu laittaa paikkoja Sankivaarassa kevät kuntoon. Ja huhtikuun 1. päivä aukaistiin par 3 ja range niin, että siellä pystyy omatoimisesti keräämään pallot ja ilman ajanvarausta toimii par 3 kenttä. Tulevana viikonloppuna vielä golfmessut ja täällä jatkuu meininki niin, että kerätään palloja rangella ja pelataan par 3 ilman ajanvarausta, mutta sitten heti maanantaina 7.4. avataan range niin, että siellä pallot toimii automaatilla viimeistään kello 16 iltapäivällä. Par 3 aukeaa ajanvaraus ja sitten avataan samaan aikaan myös ravintola niin, että täällä on keittolounas saatavilla kello 11-14. Joten tervetuloa pelaalle jo tällä viikolla ja sitten ensi viikolla avataan toden teolla. Ja sitten mennään asiaan, mikä varmaan kiinnostaa meitä golfareita näin keväällä kaikkein eniten. Ja mulla on kenttämestari Marko Jaara tässä vieressä ja lyhyesti jos sanoo viime talvesta, niin ollaan eletty varmasti yksi kaikkia aikoja vaikeimpia talvia. Ja niin kuin kaikki näkee, että on ollut lunta, jäätä, vettä ja kaikkia mahdollista. Silloin viheriöitä kolattu 3-4 kertaa, kaikki viheriöt talven aikana ollaan rikottu jäätä. 2 kertaa kaikilta viheriöiltä tiipaikat on rikottu ja ollaan pelätty varmasti Marko pahinta, eikö vaan? Kyllä joo. Nyt alkaa pikkuhiljaa lumet olemaan sulanut ja ollaan sulatettu lumia hiekalla. Miltä sillä kentällä tällä hetkellä näyttää? No joo, niin kuin sanoit tuossa, niin kyllä mielenkiintoinen talvi takana. En muista milloin tämmöistä talvea Sankivaarasta. Paljon jouduttiin tekemään töitä niin tuolla kentällä jääsärkemishommaa. Ja olosuhteihin nähden niin tämänhetkinen ennuste, niin semmoinen varovaisen positiivinen voisi olla se termi, millä lähtisin tästä liikenteeseen. Eilen oltiin porukan kanssa, istuttiin kahvilla ja sanoi, että Make ei pysty viheltämään, kun sen verran jo hymyilyttää. Että pelättiin pahinta, mutta nyt on positiivisen toiveikas, eli siellä näkyy vihreätä ruohoa jossakin. Kyllä joo. Siis varmasti siellä talven jälkiä jonkun verran tulee näkymään, mutta ei se ole enää näytä lähellekään niin pahalta, mitä niin ennustettiin tuossa talvella, kun ajatellen, että kuinka paljon siellä sitä jäätä oli. Hyvä. Että vielä tosiaan hankala ihan sitä täyttä tilannetta vielä tässä vaiheessa sanoa, että se nyt tässä selkenee, tosiaan kun saadaan nuo väylätkin tuolta sitten sulateltua. Niin. Kyllä. Ja täys tohina kentällä päällä, töitä tehdään ja ensi viikolla tulee jo muutama kesätyöntekijä meille niin kuin todella aikaisessa vaiheessa päästään tekemään toimia. Mitä me tehdään seuraavaksi esimerkiksi viheriöille, että me varmistetaan mahdollisimman hyvä tilanne ja sitä aukaisua nähden niin kaikki toimenpiteet, niin mitä sillä tehdään seuraavaksi? Joo, vihreältä se keväällä yleensä se ongelma tulee tuo tuulikuivuminen. Eli vettä yleensä sada ja sitten ei saa sadetusjärjestelmää vielä käyttöön. Se pitää jollakin tavalla sitten suojata ne vihreät, ne kuivu siihen. Tuo harsotus on sitten se perinteisesti paras työtä vievin homma, mutta paras homma siihen. Ja se on nyt tarkoitus osa ensi viikolla aloittaa. Ei vielä tällä viikolla aloittaa, koska näitä lämpimiä, että sitäkään ei niin siellä liian lämpimään kannata sitä harsoa lyödä, että sille ei tule liian kuuma, että alkaa vielä kasvaa tuo heinä tosta. Kyllä. Harsotetaan ja sitten odotellaan vähän aikaa. Ennen kuin pystytään kylvään, niin me tarvitaan varmaan riittävä lämpö. Lämpöä ja vettä tarvitaan. Vettä, eli nyt kun on routa maassa, niin ei saada vielä kastelua toimia, niin sen takia ei voida vielä tässä vaiheessa kylvää. Onko kuinka paljon väärässä, jos sanotaan, että huhtikuun mennään aika pitkälle niin, että pelataan par 3 ja rangella? No se on semmoinen aika realistinen arvio. Ja realistisen arvion mukaan, ja haluan kaikille korostaa, että me tullaan tänä vuonna avaamaan kenttä talviviheriöille niin aikaisin kuin mahdollista, mutta se tämän hetken ennusteen mukaan on mahdollista siellä vapun tienoilla. Kyllä. Ja varmaan eniten kiinnostaa sitten, että missä kohtaa, koskaan ei voi varmaa sanoa, mutta nähtäisikö, että tämän hetken ennusteen mukaan se kentän avaaminen viheriöille on jotakuinkin samoihin aikoihin kuin viime vuonna. Eli sillä toukokuun puolivälissä nähdään tällä hetkellä, että se voisi olla mahdollista. No kyllä joo. Sinne kun sen ennustaa, niin ei sitten niin sanotusti väärässä voi olla. Tietenkin jos tulee lämmin kevät, niin sittenhän se voi aikaistua, mutta tässä vaiheessa hankala vielä, kun ei tuohon tulevaisuuteen pysty näkemään, niin sanoa sen tarkemmin. Mutta pelaajille halutaan korostaa, että me tehdään kaikkemme, että kausi alkaa mahdollisimman nopeaa. Meillä ei ole mitään syytä venyttää kauden alkua. Jos päästään avaamaan aikaisemmin, niin kaikki hyvin, mutta tämä on niin kuin realistinen arvio, mitä me eletään tällä hetkellä huhtikuun alkua, mitä voidaan nyt sanoa. Käykäähän vielä hallilla treenaamassa, tulkaa Sankivaaraan, kun on lämpimiä päiviä rangella ja par 3 ja nähdään golfmessuilla viikonloppuna ja oikein hyvää golfkauden aloitusta ja kevättä kaikille pelaajille.